Mie oon mun elämän aikana vihannut mun kroppaa tosi paljon, monta vuotta. En ehkä koko ajan, mutta kausittain, varmaan 10 vuoden ajan. Tällä hetkellä musta tuntuu, että mie oon parhaimmassa tilassa, mitä mie oon ikinä ollut. En tiedä, se voi johtua monestakin syystä, mutta mie oon kuitenkin vuosien aikana opetellut semmosia erilaisia tapoja ja vähän niinku ajatusmalleja, joiden kautta mie oon saanut lievitettyä sitä vartaloahdistusta. Koska silloin, kun mulla iskee se vartaloahdistus, niin se on tosi voimakas, se itse inho mulla oksettaa omat kaikki mahdolliset virheet, mitä mulla muka vartalossa on. Se on niin pakahduttava tavallaan se ahdistuksen tunne, että musta tuntuu, että mie en pysty elämään itteni kanssa. Yksi ajatusmalli, joka mua on auttanut ja jota mie haluaisin, että sie yrittäisit kans testata, on se, että mie kuvittelen itteni 80-90-vuotiaaksi. Ja mie haluaisin, että sie miettisit sitä nyt myös. Eli sä voit vaikka oikeesti sulkea silmät, kuvitella, että sä oot nyt 90. Ja mieti, miltä susta tuntuu. Sä oot ihan vanha, sun iho on ryppyinen, sä oot vähän voimaton ehkä. Sun elämä alkaa olla siellä niinku loppupäässä. Sit sä katot sun elämää taaksepäin. Ja sä mietit sun nuoruutta. Sitä nuoruutta, jota sä et enää ikinä vois saada takaisin. Kuinka turhalta se silloin tuntuis, että sä hukkasit sun elämässä parhaat vuodet siihen, että sä vaan vihasit itseä. Et lähtenyt kavereitten kanssa syömään, koska sulla ahisti sun kroppa, tai silloin kun sä oot vanha, et sä muistele sun nuoruudesta sitä, että millainen kroppa sulla oli. Sä muistelet, tai sä ainakin haluaisit muistella kaikkia niitä ihmetempauksia ja matkoja ja seikkailuja ja ihmissuhteita ja kokemuksia, mitä sä keräsit. Ei sillä ole mitään väliä, millainen vartalo sulla on. Toinen juttu, mitä mä oon kans miettinyt, on se, että vaikka sä olisit pari kiloa laihempi tai vähän muodokkaampi, mikä ikinä se sun tavallaan kauneusihanne on, tai muuttuisiko sun arki mitenkään sillä? Silloin kun siitä oman kropan muokkaamisesta tulee pakkomielle, musta tuntuu, että sä alat jotenkin kuvitella, että sun elämä muuttuu. Kaikki muuttuu paremmaksi sillä, että sä vähän laihdut tai kiinteydyt. Mut sitten loppujen lopuksi tai se mielen ulkoinen maailma, missä me ollaan oikeasti. Kuinka paljon se loppujen lopuksi muuttuu? Sulla on se sama työ, sama koulu, sama arki, mitä ikinä sun arkeen kuuluukaan. Ei tavallaan mikään muutu. Samalla tavalla se itse inho, se itsensä haukkuminen ja piiskaaminen, niin musta tuntuu, että siihen jää kans koukkuun. Ei osaa kuvitella, että mitä jos mie vaan niinku antaisin itelleni, apua kun mä alkaa itkettä, mitä jos mie vaan niinku antaisin itelleni anteeksi ja oisin silleen, että vitsi, mie on hyvä just näin. Ainakin mulla, mie aloin ajatella mun päässä, että jos mie annan itelleni armoa, jos mie oon vaan silleen, että hei, mie on ok just näin, niin ääni mun sisällä tai niinku mielessä sano, että se ei ois itsensä hyväksymistä, vaan se olis niinku laiskuutta ja luovuttamista, että sit enää niinku tavoittele sitä täydellistä kroppaa koko ajan. Niinku mie myönnän sen, se on tosi pelottavaa olla silleen, että hei, mie on ihan hyvä just näin, mun ei tarvi muuttua, koska se muuttuminen ja laihuttaminen ja kaikki, niin tuntuu, että se on semmonen jatkuva tavoite, joka on pakko olla päällä. Se on ihan paska, jos ei sulla oo sitä päällä. Tuntuu, et siellä oo. Ei sun tarvi. Oikeasti. Se sun mielen ulkoinen maailma pysyy täsmälleen samanlaisena, mut se vaan hiljennät ne äänet sun päässä. Mie oon esimerkiksi myös huomannut nyt viime kesän aikana, mie en oo treenannut paljon yhtään, mie oon syönyt ihan mitä mulla on haluttanut. Mun paino on pysynyt niinku suunnilleen samana, mitä se on ollut esimerkiksi aiemmin, silloin kun mie treenasin enemmän ja näin. Ja tavallaan ainoa ero mun kropassa on se, että mie niinku piiskaa itteeni, tiettekö? Ajatukset ei tee susta hyväkroppaista tai jotenkin täydellistä. Mä en tiedä, ymmärrättekö te, mitä mä tarkoitan. Tavallaan mä ajattelisin, että on vaihtoehtona, että mä painan tämän verran, mitä mä nyt painan, ja oon onnellinen, enkä hauku itseä joka päivä, niin kuin mä nyt, niin kuin tää on minä nyt, versus minä ennen. Mä painoin saman verran, mutta mä inhosin itseäni ihan hulluna. Tavallaan näitten erona on vaan ne ajatukset. Miksi mä piettäisin niitä itselläni, kun ne ei muuta mun vartaloa mitenkään? Kannattaa myös kerätä ympärille sellaisia ihmisiä, jotka välittää susta semmosena kuin sä oot. Ilman pinnallisia ulkonäöllisiä syitä. Tää ei oo mikään helposti toteutettava asia, koska valitettavasti kaikilla ihmisillä ei vaan välttämättä oo jotakin rakasta ystävää tai perheenjäsentä tai semmoista. Mutta jos sä pystyt, ehkä kannattaa tutkia sitä sun ympäristöä ja miettiä, millaisten ihmisten lähellä sulla on hyvä olla. Mulle mun ystävät on ollut
tosi iso apu. Tai musta meidän porukka on sen takia ihana, että meillä ei silleen oo semmoista pinnallista jotenkin. Ei kukaan meistä arvostele toisten vartaloita tai kaikilla on se oma niin kuin, tyyli muutenkin ulkonäöllisesti ja näin. Kaikista isoin semmonen vaikuttava tekijä on varmasti ollut mun poikaystävä. Ja esimerkiksi se, että se tietää, että mun inhokki kohta mun vartalossa on mun maha. Mä en oo ikinä oikein tykännyt siitä. Ja sit kun se on tajunnut sen, niin se on ottanut siitä semmosen niinku kohteen, että se antaa sille niinku niin paljon huomiota, kehuu niinku oikeesti tyyliin, pusuttelee ja rakastaa sitä mun mahaa sen takia, että mulla olisi hyvä olla ja että miekin oppisin tavallaan niinku hyväksymään sen. Jos löydätte tommosen ihmisen teidän rinnalle, itse me on oikeesti itkupilli, mutta jos löydätte semmosen ihmisen rinnalle, niin piettikää siitä kiinni. Ja myös kannattaa miettiä sitä, että onko se jonkun ihmisen kanssa sen ulkonäön takia. Jos et siekään välitä niiden ulkonäöstä tai vartaloista, niin miksi jotkut muut välittäis sun? Ne välittää sun luonteesta, sun ajatuksista ja sun persoonasta. Tai niitä ainakin pitäis. Älä stressaa sitä vartaloa niin paljon. Mun mielestä se itsensä ja kroppansa vihaaminen rajoittaa elämää tosi paljon. Varsinkin jos se liittyy laihduttamiseen tai siihen, että sulla on semmoinen olo, että sun tässä on jotenkin pienempi tai kiinteämpi. Koska mun mielestä ruoka ja sen parissa tämmönen sosiaalinen kanssakäyminen, mun mielestä se on jotenkin tosi tärkeää. Ja kaikki niinku ihmiset on tyyli jostakin alkuajoista lähtien kokoontunut yhteen niinku ruoan ympärille. Mie on esimerkiksi tehnyt sitä, että mie en ole lähtenyt jonnekin ulos syömään tai kahvilla, tai mie en ole nähnyt mun kavereita sen takia, että mulla on ahistanut syödä. Mie esimerkiksi ymmärrän sen, jos just sulla on vaikka sille, että on joku synttäripileet tai jotkut juhlat tulossa, ja ensimmäinen asia, mitä sä mietit, on se, että voi paska, mun pitää ehkä syödä siellä, tai mie saatan sortua syömään tai ahmimaan. Mitä jos mie en hallitse sitä syömistä, tai mitä jos joku kiinnittää huomiota siihen, että mie en syö tai mie syö liikaa. Tuo rajoittaa helposti sun elämää niin paljon. Ja mun mielestä esimerkiksi joku sosiaalinen kanssakäyminen, ihmissuhteet, ystävät, ne on niin paljon tärkeämpiä kuin se, että onko se vaikka 3 kiloa laihempi tai lihavampi tai mitä, miltä ikinä näytätkin. Ota välillä tarkasteluun ne sun ajatukset, työstä niitä. Miksi mulla ahistaa esimerkiksi muiden seurassa syöminen tai näin? Ja sitten ehkä sen niin kuin itsensä hyväksymisen avulla niistä peloista ja ahdistuksista voi päästä pois. Yksi vähän ehkä huvittava asia, minkä mä oon itse hoksannut, on se, mihin aiemmin ehkä yritin väkisin, tai mä halusin käyttää semmosia vaatteita, joissa mulla ei ollut hyvä olla. Mä saatoin ostaa jonkun paijan, joka oli liian jotenkin paljastava ja semmonen, että mulla ei ollut semmonen hyvä olla siinä. Mun piti silti ostaa se, koska mä ajattelin, että jos mulla olisi semmonen kroppa kuin mitä mä haluaisin, niin mä voisin käyttää sitä paitaa ja se ehkä myös motivoisi mua niin kuin laihduttamaan tai kiinteytymään. Ja sitten mun vaatekaappeli täynnä semmosia vaatteita, mistä mä ajattelin, että no sitten kun mulle tulee se täydellinen kroppa, niin sit mä pystyn käyttää tätä. Tai ainakin mun kohdalla se auttoi, kun mä päätin vaan, että okei, jos mulla ei ole hyvä olla tiukoissa paidoissa, niin miksi mä väkisin ostan niitä joksikin tavoitepaidoiksi? Miksi mä sitten ostan vaan tämmösiä löysiä paitoja, missä mulla on oikeesti hyvä olla ja että mulla ei tule turhaa stressiä siitä, että no niin, mä en nyt voi syödä tätä ruokaa, koska mä en sitten mahu noihin mun vaatteisiin. Osta oikein kokoisia vaatteita, missä sulla on mukava olla. Ja myöskin some, älä seuraa semmoisia IG-tilejä sun muita, mitkä niinku tuo sulle vaan pahaa oloa. Jos ne fitness-tyypit tai mallit tai julkikset tai somettajat tai blokkaajat, tubettajat, jos sulle tulee enemmän huono olo kuin inspiroitunut olo niiden päivitysten näkemisestä, älä seuraa niitä. Ota ne pois. Totta kai sä alat vertaamaan sun omaa kroppaa niiden vartaloihin, jos sä näet niitä sun IG-fiidissä joka ikinen päivä. Sä ite tillaat ne siihen, ne kuvat, jotka tuottaa sulle pahaa oloa. Some on muutenkin ja kaikki media on niin täynnä käsiteltyjä, harkittuja, poseerattuja kuvia. Mä itekin syyllistyn siihen. Mä laitan vaan semmosia kuvia, missä mä näytän omasta mielestäni hyvältä. Se on vaan susta itestä kiinni, että miten sä opit kattoo niitä kuvia ja olla vertaamatta sitä omaa vartaloa siihen, koska sä oot täydellinen just tommosena kuin sä oot, koska sä oot semmonen. Ja sun ei tarvi näyttää samalta kuin ne kaikki muut. Esimerkiksi mie voisin ottaa jonkun tämmösen Insta-kuvan, jossa mie olisin näin ja näyttäisin silleen, en mä tiedä miltä mun vartalo näyttäisi hirveästi näy. Tai sitä mie voisin olla näin, mahaa makkaralla,
tälleen, ja niinku ei kukaan laita tämmöstä kuvaa. Niin älä Herra Jumala vertaa itseä siihen, miltä jonkun vartalo on näyttänyt poseeratussa käsitellyssä kuvassa sekunnin sadasosan ajan. Koska se todellisuus voi olla tämä. Muista, että sun kroppa, sä oot siinä kiinni koko sun loppuelämän ajan. Mahdollisesti 60, 70, 80 vuotta vielä. Mieti, kuinka paljon parempi elämä sulla voisi olla, jos sä lopettaisit sen oman vartalon vihaamisen. Ja sä voit aloittaa sen just tänään, just nyt kun sä katsot tätä videota. Päätä se. Mie aion rakastaa itseäni tästä lähtien. Mie ansaitsen olla onnellinen. Mun ei tarvi näyttää samalta kuin kaikki muut tai mitä media yrittää meille syöttää sen takia, että ne möis enemmän kaikkia vaatteita ja tuotteita. Jos sä haluat muuttaa sun kroppaa, niin tee sitä rakastavasti. Ja tää video ei esimerkiksi tarkoita sitä, että no niin, rakasta vartaloasi ja lopeta treenaaminen, koska treenaamisen ei pitäisi olla vaan sitä laihduttamista tai kiinteytymistä tai pepun kasvattamista, vaan nimenomaan sun pitää treenata sen takia, että siitä tulisi sulle hyvä olo, pysyisit terveen ja hyväkuntoisena. Ja esimerkiksi mulla on paras olo mun kropasta treenin jälkeen tai treenin jälkeisenä päivänä. Ja mun mielestä treenaaminen nimenomaan just auttaa siihen hyvän itsetunnon kohottamiseen. Vaikka sun kroppa ei muuttuisi, mut mä ainakin koen, että se vaan tuntuu jotenkin paremmalta ja semmoselta, että mä luotan siihen, mä tiedän mihin se pystyy ja mä voin lähteä tämän mun kropan kanssa treenaamaan. Ja joten jos treenaaminen on sun juttu, niin älä ihmeessä lopeta sitä kuitenkaan, vaan tee sitä rakastaen itseäsi. Toivottavasti tästä oli jollekin jotakin apua. Ja muista, että me eletään täällä vaan kerran. Tää päivä, just tää päivä, mitä sä elät nyt. Sä elät vaan sen kerran. Se ei tule enää ikinä takaisin. Mieti, miten sä haluat käyttää sen. Älä piiskaa itseäsi liikaa. Tee mieluummin jotakin hyvää itsellesi ja läheisille. Minä haluaisin myöskin, että just sä kommentoisit tämän videon kommentteihin 3 asiaa, joita sä rakastat itsessäsi. Tai vaikka 5. Sanotaan 5 asiaa. Ne saa olla ulkonäöllisiä, tekoja, kokemuksia, luonteen piirteitä, ihan mitä vaan. 1 kehu myös sun vartalosta. Joku asia, mikä sussa on ihanaa. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Laita peukku ylös, jos tykkäsit tästä. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Sieltä ihanaa. Moikka!